Kyykkyrenkailla. Eli asettaudutaan noin hartian levyiseen hara-asentoon ja siirretään hieman jalkateriä ulospäin. Ja päästetään kädet ojentumaan suoriksi. Lantio pidetään ylhäällä, pakarat aktiivisena. Ja täältä lähdetään laskeutumaan alaspäin. Ja viedään se kyykky ihan tänne pohjaan asti oma liikkuvuuden mukaan. Ja sieltä noustaan ylös ja puristetaan ylhäällä taas pakarat tiukaksi. Hartiat kannattaa pitää kevyesti aktiivisena. Eli hartiat ei ole täällä edessä, vaan vedetään vähän lapoja yhteen ja pidetään ne hartiat kevyesti siellä takana. Ja jos halutaan muuttaa vähän sitä, mihin se liike halutaan kohdistaa, niin mitä alemmaksi täällä mennään, sitä enemmän se liike lähdetään tekemään lonkan ojennuksella, eli pakaroiden avulla. Ja taas, jos siirrytään pikkasen vielä taaksepäin, tullaan enemmän pystyyn, niin täällä tulee jo mukaan selkeästi enemmän etureidet. Tässä kohtaa kädet voi olla kevyesti koukussa, eli avustetaan käsillä vaan sen verran, mitä on tarpeen. Ja hyvästä kyykystä täytyy muistaa se, että kun sä lähdet kyykkäämään, niin muistat linjata ne polvet sinne suurin piirtein kakkosvarpaan kohdalle. Eli ei päästetä polvia painumaan tänne sisäänpäin, jolloin painopiste siirtyy jalan sisäterälle. Vaan painopiste on koko jalalla. Avataan polvia täältä lonkista ja linjataan ne varpaiden suuntaisesti.